Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Ilari Laine Tampere Saintsista. Nyt on Vaahteraliiga 2018 laitettu käyntiin. Mitkä on nyt näin heti pelin jälkeen omat tunnelmat? No huonot fiilikset totta kai hävittiin. Ei siinä. Eka puoli aika oli tosi vaikea meille. Ja tokalla saatiin nyt sitten, päästiin sille omalle tasolle, mutta se ei valitettavasti tänään riittänyt, että aika loppu kesken kellosta. Voittoa varmasti lähditte hakemaan. Mitä hyviä suorituksia, mitä hyviä ajatuksia sulla jäi kentältä? No toka puolisko meiltä oli musta ihan hyvää pelaamista. Kaveri ei saanut tehtyä yhtään pistesuoritusta, ellei ihan väärässä ole, ja saatiin itse hyvin liikutettua palloa. Että semmoista, kun vedetään tuota hyvää drivea, mitä tuossa oli toisella puoliskolla, niin kyllä siitä hyvä vielä tulee. Oma valmistautuminen kauteen, miten se on mennyt ja miten sä näet, että urheilukoulu on siihen vaikuttanut? No, isänmaahan pitää huolen aina omistansa, että mikäs tässä kun valtio hoitaa kaiken, niin tää on mukavaa ja ammattiurheilija elämä käytännössä. Vähän pitää välillä käydä mettässä, mutta muuten menee hyvin. Millä laitat nyt ajatukset kasaan ajatellen seuraavaa tulevaa peliä? No torstai tulee sieltä aika nopeasti, että nyt pitää kyllä niin kuin nollaa, käydä tänään läpi tämä, mitä tänään on tapahtunut ja nollata. Ja huomenna lähdetään sitten katsoa, että mitä Seinäjoki teki sen torstaina. Kiitos Ilari. Kiitos.